No, perjantai huhtikuun 18. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jazzy Pop-arkistossa on Aarno Valli. Tervetuloa. Kiitos. No niin, aloitetaan ihan tämmöistä perusasioista, että missä ja milloin olet syntynyt ja millainen perhetausta, että kuinka se on vaikuttanut musiikkiin sinulla? Niin, mä oon syntynyt 26.10.1920 ja kodissa oli piano, johon saattoi koskea ihan koska tahansa ja musiikkia oli kyllä veressä aika paljon sillä tavalla, että mun äitini oli harrastanut musiikkia ja laulanut sekä kuorossa ja isä oli oikeastaan vielä enemmän kuoroihminen, hänen nimensä oli Eeril Valli. Joo. Ja hän oli kantavia voimia ensin alkuun semmoisessa kuorossa, jonka nimi oli MM eli Muntramusikanter. Joo. Mutta hän kuitenkin siinä edusti sitä suomalaista siipeä sitten niin, että kun aika koitti, niin joskus tuossa 1924 tai 5, kun perustettiin laulumiehet, niin hän liittyi sinne ja hänestä tulikin sitten aika pian toisen basson äänen johtaja. Ja niin, laulumiehiin jäimme. Joo, ja ja tästä olikin aika paljon semmoista jännää, koska ne harjoittelivat sitten ennen konserttia meillä kotona. Joo. Toisen basson miehet ja siitä oli sitten seurauksena se, että mä opin itse, kuuntelin tietysti, en nukkunutkaan heti alkuillasta, niin mä opin kaikkien laulujen toisen basson stemmat. Ihan siitä niin kuin korva kuulolta. Ja niin te asuitte Helsingissä? Me asuttiin Helsingissä kyllä, joo. Joo. Ja tuolla noin Eirassa. Ja siellä mä sitten oikeastaan opin jo pikkusen. Mä muistan vaan sen, että mä olin kauhean kiinnostunut kyllä tuosta pianosta jo siis niin kuin siinä aikana, kun kävin leikkit koulua tai lasten tarhaan. Joo. Ja meillä oli piano kotona myöskin. Ja sinne se sitten vain veti. Ja sitten kun oltiin muutettu pois sieltä, niin sitten mä pääsin sitten vähän opiskelemaan niin, että taikka minulle pantiin kerta kaikkiaan oppii. Siihen aikaan kaikki opettaminen tapahtui niin, että soitonopettaja tuli kotiin. Joo. Piti tunnit siinä ja tätä jatkui sitten ihan niin kauan kuin mä oikeastaan kävin oppikouluakin. Ja se oli tietysti klassispohjasta. Se oli klassispohjasta ihan yksinomaan jo. Kyllä. Vaikka mua kyllä viehätti kyllä aina silloin vähän enemmän nuo tommoset kevyemmät vähän valssia ja marssia ja sen semmoista sitä mielellään. Tämä, minkä takia sitä aloitti sen opiskelu, se oli yleensä siihen aikaan se oli kotoa, kun sitten sanottiin, että kyllä se on hyvä, koska meillä oli musiikkia suvussa hirveän paljon muutenkin, niin että se kuului melkein sitten niin kuin asiaan. Sitä niin, taikka no, että sitä ei kukaan pannut hanttiin. Ensin oli pari semmoista opettajaa, jotka kävi kotona, mutta sitten koulujässä niin mä sitten sain semmoisen opettajan, jonka mä tässäkin mainitsen. Joo. Se on Arvi Kolaanus, hän oli pianosoiton opettaja. Semmoinen hiljainen, mutta sisukas opettaja, joka oli perään antamaton, mutta kuitenkin sillä tavalla hyvä, että hänen kanssaan saattoi oppia ja käydä. Ja kotoa kyllä koko aika vaan sanottiin, että mä saan kyllä mielellään kyllä sitten
sitten harrastaa musiikkia niin paljon kuin suinkin, mutta että täytyy nyt sitten joskus ruveta tekemään jotakin kunnon työtä myöskin. Että koulukin täytyy käydä. Koulu oli käytävä kyllä, siinä ei ollut mitään tinkimistä. Niin että mä sitten, mä tulin ylioppilaksi vuonna 1938 ja sitten niin... Että sä sitä ennen jo harrastanut tai niin kuin kevyttä musiikkia soitellut? Kyllä, sitä. Joo, mutta sitä mä olin tehnyt koulussakin sillä tavalla, että mä olin ansainnut ensimmäiset roposeni ihan meidän, vaikka mä en ollut vielä siis muuta kuin keskikoulussa, niin mä pääsin kuitenkin toverikunnan juhliin soittamaan. Niin. Aha. Ja se oli aivan uskomatonta, että siitä sai jo muutaman lantikin. Ja sitten siinä samalla sitten alkoi niin kuin tämä fundeeraus, että mitä mä nyt on musiikin kanssa nyt sitten meinaan, onko sitä loppujen lopuksi tehdä. Mutta mä kerron sitten tässä semmoista, että mun piti päästä opiskelemaan heti, mä koitin päästä kauppakorkeakouluun, mutta en mä tietysti päässyt, kun mä olin niin nuori ja ei ollut mitään oikein paljon praktiikkaa, niin että mä pääsin sitten tuon kymiyhtiön pääkonttoriin Kuusankoskelle. Mm-hmm. Ja mä olin silloin siis vielä 17 vuotta täyttä. Niin joo. Ja sitten niin... Niin siellä kun mä olin, niin sit mulla alkoi kyteä kyllä, että nyt pitäisi jotain tehdä. Mä menin sitten katsomaan vähän sinne kylälle, sehän oli ihan Kuusankoski, oli ihan lande paikkaa siihen aikaan. Ja eikös vaan, niin kyllä siellä oli yhdessä paikassa sitten seurantalolla oli semmoinen orkesteri, jossa oli sekä trumpetti että saksofoni ja muuta tämmöistä. Ja niillä oli jopa vähän sovituksiakin siellä. Mä heittäydyin heidän kanssaan sitten heti ystäväksi ja sitten sen jälkeen niin me sovittiinkin, että mä voin hankkia heille vähän nuottia Helsingistä ja kävinkin sitten täällä ja hain yhden pinkan tuolta Fatserilta jollain orkesterinuottia. Sitten me ruvettiin treenaamaan ja treenattiin joka ilta pari viikon aikana, sitten me pidettiin konsertti siellä ja se pidettiin se Kuusankosken seurantalossa ja sinne mä olin jo sitten masinoinut, että sinne tulee oikein paljon ihmisiä myöskin. Se meni oikein kivasti. Tämä orkesteri oli saanut sitä ennen jo nimekseen Swingers. Muistat sä, ketä siinä soitti? No ne olivat kyllä ihan tämmöisiä paikallisia niin. Muusikoita kaikki, mutta siellä... Minä en jaksanut muistaa nyt näin yhtäkkiä, ja ne ovat jo valitettavasti kaikki, ne olivat mua vanhempia kaikki, ne katsoi mua kyllä kuin hullu, kun noin nuori mies tulee heitä määräämään. Mutta sitten niin, se, joka tapauksessa siellä oli, niin kyllä siellä oli semmoisia niin kuin Kalle Norgård ja sitten oli Paavo Ellonen ja Lindroosin Erik oli siellä ja sitten oli Lahti-niminen rumpali, joka samalla oli myöskin laulaja. Siihen aikaan sitten ei ollut vielä mitään äänilaitteitakaan, oikeastaan paljon kellään. Ja tämä johti siihen, että me pidettiin heti toinen konsertti, joka sekin meni oikein hyvin ja siinä oli tanssit päälle. Ja mä en ollut vielä silloinkaan täyttänyt 18 sitten, niin, se tapahtui tuossa lokakuun mennessä. Ja sitten kuitenkin niin mä tulin sitten Helsinkiin välillä, mutta sitten kun 39 alkoi tämä sodan lähestyminen, niin silloin minut kutsuttiin sinne sitten, koska kaikki miehet, kunnon miehet läksi sitten sieltä pääkonttorista läks armeijaan. Mä jatkoin sitten sitä työtä, mitä siinä oli, ja siinä nyt ei paljon tehty enää sitten sen takia, että musiikki lopahti siihen. Ja sitten itsekin mä joudun sitten armeijaan, ja vuonna 40, se oli 3. päivä huhtikuuta,
Ja sitten ensin tietysti alokaskoulutuksen ja sen semmoiseen, mutta vähitellen sitä joutui sitten tuonne noihin joukko-osastoihin. Ja kuitenkin sitten kun sota alkoi, niin jostain ihmeen syystä niin mä pääsin Helsinkiin. Mm. Se oli silloin näiden sotien välissä. Mä sain komennuksen Helsinkiin ja mä käytin siinä heti tilaisuutta sitten, että sain ottaa muutamia soitotuntia taas vähän lisää. Ja taito pysyy. Joo. Ja sitten kun mä olin siis edelleen armeijassa tietysti asevelvollisena siinä ja sitten tässä jatkosodassa niin mä sain sitten komennuksen siis niihin aikoihin, kun oli ensin sodittu tuolla rintamilla vähän aikaa ja se oli siis, mä muistan sen hyvin, että se oli viikko sen jälkeen, kun oltu vapauttamassa Viipuri. Jaa. Siinä vaiheessa. Ja sitten yhtäkkiä vaan niin mulle tuli komennuksia, että mä tarvitsin, että mä olin nimittäin vähän oppinut soittamaan hanuriakin jo sitten siinä. Sitten ne luuli, että mä osaan soittaa hirveän hyvin hanuria ja sitten ne komensi mut Helsinkiin tänne. Ja puolustusvoimien viiritystoimistoon mä tulin ilmoittautumaan sinne ja siellä oli, mä muistan ketkä ne vielä olikin, se oli pieni toimisto, jonka Palle Palmroot, eli Hirvisepä oli perustanut tämän armeijan tiedotustoimiston alaisuuteen ja siinä oli mukana semmoiset kuin Toppo Elonperä, näyttelijä, ja Eino Jurkka. Ja. He olivat tämmöiset, jotka nyt sitten tunsivat taiteilijoita ja näyttelijöitä ja muita, ja he saivat tämän. Ja mä kävin siellä ilmoittamassa sitten, ja sitten ne kysyivät, että minkä saa, ne kysyivät sitten vaan siitä, että onhan sulla harmonikka. Mä sanoin, että ei mulla ole harmonikkaa, että enkä mä paljon sitä osaa soittaa. Vai ei? No sitten menepäs tuonne tuohon toiseen huoneeseen, siellä on muutamia harmonikkoja, että valitse sieltä itsellesi hyvää ja sitten saat viikon lomaa ja sitten kun sä tulet takaisin, niin sitten sä osaat soittaa. Semmoiset ukaasit. Joo, mä sanoin, että no hyvä, kyllä mä täytän 10 päivän lomaa siihen. No sitten mä tulin takaisin, niin sanoin, että no hyvä, että nyt sitten töihin vaan. Ja mä sain ensimmäiseksi tehtäväksi lähteä suomalaisen oopperan, baletin, tietysti tyttöjä, oikeastaan kaikki miehet oli poissa, esiintymään Suomen linnaan, sotasairaalaan, ja siellä sitten mun piti säästää heitä. Jaa. Hanurilla, joo. Ja sitten mä sanoin, että missäs, onks teillä nuotteja siellä, kun sä saat nuotit mukaan sitten. Mä sanoin, että kyllä mä haluaisin nyt vähän katsoa tätä nuottia etukäteen. Ehkä mä sain ne sitten edellisenä iltana. Ja se oli vaan sitä, että piti säästää nyt sitten Tchaikovskin musiikkia, baletista Pähkinänsärkiä ja Joutsenlampi. Ja haita. Hanurilla. Ja tytöt tanssi siellä hirveän hienosti ja kaikki meni ihan mukavasti. Tai en tiedä, miten se musiikki meni, mutta joka tapauksessa. No sitten sen jälkeen niin mä olinkin siitä lähtien sitten niin sanotulla rintamakiertueella. Ne alkoivat sitten näihin aikoihin nämä rintamakiertueet ja niistä sitten voi kertoa sen, että siinä on oikeastaan aika paljon kerrottavaa, mutta sen mä voisin oikeastaan todeta jollekin toiselle maahalle joskus. Joka tapauksessa niin näissä rintaman kiertuessa niin mä palvelin sitten ihan loppuun asti. Ihan sodan loppuun asti ja siinä aikana niin mä olin kyllä sitten kiertänyt niin tarkalleen Suomen.
vanhat ja uudetkin ne rajat, että siinä oli tota noin, joka tämmöisessä kiertueessa, joka usein oli se, että mun piti vähän niin kuin itsekin katsoa, ketä siihen tulee, niin siinä oli tavasti aina sitten joku laulaja. Mm. Siellä oli Henri Tiil tai oli Olavi Virta ja näitä kaikkia meidän parhaimpia silloin. Ja. Taikka sitten oli joku laulaja Tarri, joka oli tietysti vielä näille sotilaille paljon kivampia siellä. Sai katsoa nättiä tyttöjä. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten siellä saattoi olla joku tanssijatarkin tai joku akrobaatti. Olikin akrobaatti ja oli taikuri. Joo. Ja sitten oli joku, joka aina sitten kertoi jotakin hauskoja juttuja. Ja tämmöisessä kaikessa mulla sitten meni nämä vuodet ja sitten loppujen lopuksi mä pääsin sitten siviiliin sitten vuonna 1944 lopussa. Joo. Ja kun mä tiesin, että mä pääsisin siviiliin, niin mä rupesin heti hakemaan. Sitten mä ajattelin, että nyt mä jätän tuon musiikin ihan kokonaan. Mä rupean tekemään jotakin kunnon työtä tässä. Oikeita työtä. Oikeita työtä, joo. Ja yritin kauppakorkeakouluun vuonna 1944. Mutta en päässyt vielä silloin, vaan mä pääsin vasta vuonna 1945. Joo. Ja sitten se olikin semmoinen kahden vuoden oikein. Silloin oli vielä kaksivuotisia kurssia ja mä valmistun ekonomiksi vuonna 1947 ja sitten olin mainosalan kaupallisissa tehtävissä aina vuoteen 1950. Ja olin ollut parissakin paikassa ja ajattelin, että se on kiva, kun toi musiikki on jäänyt. Sitten yhtäkkiä vuonna 50 mä vaan huomaan, että hyvänen aika mä oonkin bachelorin musiikkaopassa sitten, vaikka mä olin niin konttoripäällikkönä siellä. Mm. Vuodesta 50 vuoteen 58. Ja sitten silloin alkoi Yleisradiossa TV-toiminta. Mm. Ja sitten sieltä kyllä sitten ruvettiin houkuttelemaan, koska pianisteja tai tämmöisiä jonkunlaisia kapellimistelin alkuja ei ollut niin paljon tarjolla, niin oikeastaan se oli niin kuin toimittaja Vakassille TV1 viihdetoimitukseen. Ja siellä mä olin sitten tuottaja-ohjaajana vuodesta 58 vuoteen 85, eli 27 vuotta ja läksin. Mm. Läksin sitten, kun siihen laskettiin vielä mukaan nämä sotavuosien palvelut, niin täyspalvelleena eläkkeelle. Ja mun tehtäviä oikeastaan siinä kaikessa oli sitten semmoiset, kun mä olin oikeastaan niin kuin aina sen kuin tämmöisen pienemmän yhtyeen tai orkesterin sitten kapellimestarina siinä ja vastasin musiikista. Siinä oli Palapeli oli se, jolla Tarvajärvi aloitti karjäärinsä televisiossa vuonna 1958. Ja sitten siihen liittyi, se oli ihan kerran viikossa, mutta se tuli ehkä sitten joka toinen viikko. Ja sitten mä olin nähnyt muutamia suuria Euroviisu-ohjelmia, joita oli nähty, jotka olivat semmoisia niin kuin sävelalbumiohjelmia. Mä ajattelin, että hitto sentään, voihan me ruveta tekemään täälläkin. Ja mä puhuin Gottsinskin kanssa, jonka kanssa mä olin erittäin hyvä ystävä, voidaan sanoa oikein noin. Ja yhdessä ruvettiin suunnittelemaan ja me ruvettiin kutsumaan niitä sävelkansioksi. Ja näitä sävelkansioita, niitä tuli ensin sellaisia kuin Tanneriaana ja sitten tuli Merikanto-albumi 1 ja Merikanto-albumi 2. Ja sitten niitä oli oikeastaan kaikkien meidän kevyemmän musiikin siis kohdalla, niitä oli sitten yhteensä 30 tällaista ohjelmaa. No se on paljon se. Sitten mulla oli mukana semmoisessa Varttuneiden viihteessä, joka oli semmoinen säännöllisesti kulkeva, siellä mulla oli yhtyä myöskin ja niitä oli 100 ohjelmaa. Ja sitten sen ohjelma oli jo alkanut sitten myöskin kiinnostua siitä, kun Eurovision laulukilpailusta mulle tuli kerran. Mä katselin telkkaria, niin mä huomasin, että
Että hyvänä aika, tämähän on kiva musiikkiohjelma, mitä sieltä tulee. Ja tuota, ja se oli vuonna, mä olin ollut kai vuoden silloin siellä Pasilassa sitten. Ja sitten mä katselin, että se oli semmoista, jokainen maa esitti, joku lauloi aina. Ja se oli sitten niin kuin tämä Eurovision laulukilpailu. Mm. No mä kävin sitten esittämässä meidän ohjelmanjohtajalle, että eiköhän mekin voitaisiin nyt ajatella, että me lähdettäisiin mukaan tämmöiseen, koska siellä on monta Euroopan maata, niin meillä oli semmoinen henki sitten, hän sanoi, että no ei sitä nyt tarvitse olla mukana kaikissa kiekujaisissa, jos nyt jotkut siellä sitten esittävät, jos heillä on rahaa tämmöiseen pistää, niin kyllä kai sitten hoitakoon, että kuunnellaan me. Ja että meillähän on omat hyvät musiikkiohjelmat täällä myöskin. Ja tota, mä koitin kuitenkin sanoa sitä, että kyllä meidän pitäisi oikeastaan tämmöisen ottaa ainakin selvää kaikesta, mitä se on, että me tiedetään. Että no ei sitä tarvitse, että tuohon voidaan palata sitten, vaikka me voidaan vaikka kirjeenvaihdossa ottaa näistä asioista selvää. Mä sanoin, että no olkoon sitten niin, mutta minä nyt halusin, mä overrausta sanoa, että muuten Ruotsi ja Norja ja Tanska ovat mukana tässä kilpailussa olleet jo kolmas kerta. Ai niinkö? No tulkaapas takaisin nyt, niin jutellaan sitä asiasta. Ja siitä lähti sitten tämä Eurovision laulukilpailun homma sillä tavalla, että tuota mä sain sen nyt sitten mun työpöydällä niin koko sen kaikki näiden aloitteiden tekemisen ja niin mä sitten rupesin puuhaamaan sitä ja koitin vähän kysellä muista, mulla oli kollegoita Ruotsissa ja muuallakin, jotka kyselivät, millä tavalla te olette valmistautuneet. Mä sanoin sitten, että tehdään niin, että meilläkin on raati, joka valitsee siis tämmöisen kilpailun, siis lähetetään, pyydetään, että kirjoittavat iskelmää tai tämmöisen kevyen sävelmän ja siihen teksti. Ja sitten tämä raati valitsee sieltä sitten kahdeksan kappaletta, jotka sitten sovitetaan. Ja sitten tämä meidän raati sitten, jossa nyt oli meidän kaikki melankoskit ja monet muut oli sitten mukana siinä sitten. Mm. Niin tuota, niin se sitten valitsee, että ketkä tuota laulajat ja laulajattaret tulisi siihen karsintaan. Näin. No sitten oli tämmöinen karsinta ja tämän karsinnan perusteella sitten tämä karsinta tapahtuu tavallisesti suorana lähetyksenä ja sitten tässä suorassa lähetyksessä se samalla myöskin ratkaistiin ja silloin tavallisesti oli joko semmoinen yksi tuommoinen raati, joka siellä istui. Useimmiten siellä oli semmoinen yleisöraati, jossa saattoi olla 20-30 ihmistä, jotka näytti sitten numerolappuja, että mikä oli heidän. Ja näin se ratkaistiin melkein sillä samalla. Ja sitten siinä lähetettiin sitten tiedot ja kaikki se tota noin, postisota sitten vaan, että oltiin ilmoittauduttu sinne hyvissä ajoin tuohon seuraavaan kilpailuun ja niin ne alkoi sitten ja ensimmäisellä kertaa sitten mä sain myöskin tietysti tehtäväksi lähteä sitten Suomen tämän pienen ryhmän johtajaksi sinne ja Laila Kinnunen läks tuota laulamaan kanniin valoa ikkunassa ja mä sitten sain luvan selostaa sen sieltä sitten Suomen radion linjoihin. Ja tätä jatkui sitten tuota joka vuosi sen jälkeen niin, että kuitenkin mä olin kai tehnyt sitä 11 vuotta, niin silloin mä sitten sanoin, että nyt mä kyllä antaisin hirveän mielellä jonkun toisen ruveta tekemään sen takia, että siellä on varmasti monta, jotka kadehtii siitä, että miksi mä pääsen aina joka paikkaan tuonne kaupunkiin. Ja niin sitten mä luovuin siitä, mutta kuitenkin niin tää oli ollut sitten se, mitä mä tuolla telkkarissa tein. Joo. No,
Sitten mitä tulee nyt tähän mun musiikkijuttuihin täällä kotimaassa, niin tästä mä kerronkin juuri tässä, että mä sitten niin kuin 7-vuotiaasta sain opetusta pianon soitosta ja mä olin erittäin hyvä mieli siitä, että mulla oli hyvä opettaja. Ja sitten mä samalla hälle myöskin, mä tenttasin tämmöiset kapellimestarin tehtäviä kattavat kurssiaineet. Niin, että sulla oli sitten pätevyys siihen. Niin, että mulla oli vähän pätevyyttä siitä ja se oli hyvä saada se kaikki oppi sitten. Ja sitten radio-ohjelmissa mä olin jo esiintynyt vuodesta 1935 alkaen. Tunsin hyvin kyllä sen vanhan radiotalon ja niin, että sä olit jo 15-vuotiaana siellä. Joo, mä olin silloin ja sitten mulla oli aika paljon työtä siellä sitten niin kuin näissä. Mulla oli yhtye, joka oli oikeastaan niin kuin samoja miehiä aina niin kuin tavasti oli. Ja jokaisellakin. Voi, siinä oli Volde Jussila ja siinä oli radio-orkesterin muitakin jäseniä. Ja sitten siinä oli se oli tavallisesti, se riippui vähän tehtävästä myöskin, mutta se oli tuommoinen 5-10-12 miehen riippuen, minkälainen tehtävä nyt oli. Se oli näitä viihdeohjelmia usein niitä juuri. Gotsinskilla oli taas niin kuin radio-orkesteri ja radion suuri viihdeorkesteri oli siis niin kuin hänen kenttänänsä. Niin tämä oli jo silloin ennen sotaa tämä radio-ohjelmat. Joo, ne alkoi jo silloin 35. Ennen sotaa, niin että mä olin silloin jo ollut mukana. Ja sen takia mä sitten, onko tämä sieltä, niin mä en tiedä, se on ehkä sieltä päin, kun olivat sitten vähän niin kuin antaneetkin tietoa, että on yksi äijä, joka vähän osaa jotain soittaa. Että sitten oli ne sotakiertueet. Ja. Joo. Entäs sieltä sitten sodan jälkeen? Sä sanoit, että sit sä 45 pääset kauppakorkeaan, mutta mitä sä teit siinä sen vuoden välillä? Soititko vai? No silloin mä kyllä soitin ihan ja mä ennen kaikkea mä tietysti koitin valmistaa sillä tavalla, että mä pääsin sitten sitä siinä seuraavassa hakemisessa sitten jatkamaan tai aloittamaan noin opinnot, mutta silloin oli kauhean tärkeää saada elämä yleensä kuntoon, koska tuo sotakin loppui 44-45, niin että siinä oli monta asiaa kun. Joo, ja oli katkaissut vähän niin kuin kaikki suunnitelmat siinä sitten. Niin, siinä piti aloittaa vähän niin kuin ihan nollasta ja katsoa, että mitä nyt meinaa ruveta tekemään. Mutta kuitenkin musiikki mulla oli ollut koko ajan mukana ja musiikilla. Mä olin siinä sitten kuitenkin vähän saanut sitten sitä ansiota niin, että pärjäs. Joo. Oliko sulla ja sitten myöhemmin sodan jälkeen, oliko sulla tämmöistä kevyen musiikin orkesteria? Oliko yleensä niin kuin jatsiin liittyvää musiikkia? Joo, kyllä sitä on ollut. Ja nyt kun me tullaan siihen, niin silloin mä voisin sanoa, että näiden sotavuosien jälkeen niin mulla oli jokstain montakin erilaista kokoopanoa. Yksi niistä kaikkein mukavimmista oli se, kun, ja se olikin pitkä aika, kun meillä oli kvartetti, jossa oli Teuvo ja Tauno Suojärvi ja sitten Osmo Valli ja minä. Joo. Se oli niin kuin tämmöiset kahdet veljekset ja se oli todella, me tehtiin paljon musiikkia sillä tavalla ja keikoilla. Se oli semmoista aikaa, jolloin keikoilla oli hirveän paljon. Sitä paitsi niin mulla oli kyllä sitten tietysti vähän erilaisia tilaisuuksia varten, niin mulla oli aina käytettävissä muusikot, jotka oli nyt sitten muodosti esimerkiksi tuommoisen pienen salonkiyhtyeen tai sillä tavalla. Joo. Jatsin kohdalla mä tuon. Joo, eli jatsin.
Niin, mä sanoisin, että onko tämän niin kuin jatsin kohdalla, niin mä olin jo kauhean varhain kiinnostunut, siis jo silloin nuorena mä olin kiinnostunut semmoista kuin Benny Goodmanin musiikista. Näin, ja sitten ja Artie Shaw ja sitten nämä tämmöiset big bandit, ne olivat semmoista, josta mä sain aiheen juuri siihen, että mä koitin siellä Kuusankoskellakin saada tämmöistä big bandia aikaiseksi, joka ei ollut aivan helppoa, mutta kun harjoiteltiin tarpeeksi, niin kyllä siitä aina jotakin tuli. Mm. Ja tämä oli niin kuin yksi mun tämmöinen oikeastaan niin kuin suunta. Varsinaisesti siitä jatsin tämmöisestä valtaväylästä, valtavirrasta tai tyylivirrasta, niin siihen mä en koskaan oikein saanut semmoista innostusta. Tosin mehän soitti esimerkiksi tämä Suojärven porukka, justiin tämä porukka, niin me soitettiin kyllä jatsia siis oikein. Mutta se oli ainoastaan sillä tavalla, kun me soitettiin sitä sitten sen takia. Mutta sitten kun oli jotakin muuta, niin mä rupesin hyvin mieluummin, tai paljon mieluummin sitten soittamaan semmoista musiikkia, joka oli tämmöistä oikeastaan vähän niin kuin iskelmäpitoista ja tämmöistä keikkamusiikkia, josta ihmiset tykkäs. Ja mulla oli usein semmoisia hyviä solisteja. Ja mä mielellään, mulla oli sitten viulu, sello, klarinetti ja kontrabasso ja tällä tavalla oli mukana siinä sitten mieltä. Mutta silti me saatettiin soittaa aika tavalla iskelmää ja tanssimusiikkipitoista ohjelmistoa. Mutta siihen aikaan tämä tanssimusiikkikin oli aika paljon jatsahtavaa kyllä. Oli kyllä, joo. Ja sitten ja sen mukaan me tietysti myöskin elettiin. Ja sitten, mitäs mä hyppäisin välillä tähän katsomaan, tässä on instrumenttihankinnoista. No sitten tietysti piti saada kyllä ja kunnon piano oli kyllä kotona kyllä ja myöskin ja sillä tavalla ja pianona mulla oli aina joka paikassa minnekä mä sitten muutin perheenkin kanssa vähitellen. Niin sitten ja, tietysti joo, muutit jo vanhempien kotoa poiskin. Niin juu, mä erkaannuin sieltä sitten jo sodan aikana jo oikeastaan. Ja ja näitä soittimia sitten, niin mulla oli hyvät suhteet tuonne Kouvolan Harmonikka Oy:hyn. Ne olivat mulle toimittaneet jo kaksi kertaa sodan aikana niin kuin armeijan kautta siis soittimen ja halusivat, että mä myös käyttäisin heidän pianoharmonikkaansa. Mä sanoin, että sehän sopii tietysti hyvin. Ja sitten kun yksi anuri meni loppuun, niin sitten se sitten vaihdettiin vaan ystävällisesti ja ylläpidettiin mukavaa hymyä toinen toisillemme. Mm-hmm. Ja sitten tässä tuli kyllä usein vastaan se, että miksi mä en ruvennut soittamaan jatsia kunnolla. Mm. Mutta se on vaan se, että se on niinku jollakin tavalla se oma jokainen hakeutuu vähän siihen, mistä itse pitää. Kyllä. Ja mä olin sitten myöskin jo vähän myöhemmässä vaiheessa, niin mua oli alkanut viehättää aika paljon siis tämmönen viihdemusiikki, sanotaan esimerkiksi semmoiset orkesterit kuin Mantovani ja Melacrino ja monet tämmöiset, jo niitähän oli useita. Ja niiden musiikkia mä hirveän mielellään kuuntelin, koska siinä oli semmoinen niin kuin tämmöinen pehmeä linja kaikessa. Ja siinä soitettiin hienoa musiikkia hyvinä sovituksina ja sillä tavalla sitten niin mullakin alkoi kypsyä se, että ainoa mistä mä itse pidän, niin se on se, että jos mä esimerkiksi radiossa jotakin soitan, niin mä haluan silloin, että siinä on myöskin vähän tämmöistä jousiviihdettä, mutta siihen nyt ei ollut kovin paljon mahdollisuuksia sen takia, että radio-orkesteri toimii ja radioviihdeorkesteri toimii niiden omien vakituisten pääjohtajiensa kanssa. Ja. Soittivat Merikantoa ja Schubertia ja Sibeliusta ja sillä tavalla. Sinne ei niin kuin mahtunut kukaan oikein mukaan enää sitten
tämmöisen ihan moderni, vaikka mulla olisi ollut sovituksiakin saatavana. Ja tuota... Tässä... Sitten se on ollut tämmöinen, niin, anteeksi, joo. Niin, kysytään nyt vielä tässä, että kun sä sait niin kuin kotoa sitä klassisen musiikin suuntaan, sitä opetusta, niin mitä sun vanhempas tykkäs siitä sitten, kun sä rupesit niin kuin enemmän tähän viiden musiikkipuolelle, niin tykkäskö vai eivät? No, se oli sillä tavalla, että mun isäni, hän kuoli jo itse asiassa vuonna 40. Joo. Niin, että hän edusti tietysti aivan juuri nimenomaan tätä klassista linjaa ja olisi halunnut sitä, että minusta olisi tullut konserttipianisti. Mm. Minäkin olisin halunnut, mutta mulla ei riittänyt siihen vissiin sitten sisua eikä. Mm. Eikä mulla ollut eikä mielenkiintoa. Niin, ja sen takia mä tunsin näitä nuoria pianisteja, jotka opiskelivat konservatoria ja Sibelius Akatemia. Ja mä huomasin, kuinka hirveän työn takana ja kuinka vähän he saivat siitä sitten niin kuin irti. Mm. Silloin tälle joku konsertti, jotain säästyksiä joskus harvoin, mutta verrattuna siihen valtavaan vaivaan, mikä on ennen kuin on valmis konserttipianista. Mm. Laiska ilmeisesti. Mä halusin ansaita vähän toimeentuloakin sillä. Ilman muuta. Ja mitäs se oli, kun sä kysyit tuossa vielä, niin sitä, että vaikka mä katson oikeastaan tässä. No otetaan tässä, kun sä puhut tuosta toimeentulostakin, niin muistatko sä yhtään, millaisia ne palkkiot oli silloin alkuaikoina, kun sä soitit esimerkiksi radiossa ja sitten Tassolan jälkeen, kun sulla oli näitä esiintymisiä? Niin... No se on se, että sinä kautena, mistä nyt näin voidaan puhua, niin siinä rahan arvo, siis sehän nyt jo vaihteli niin. Hirveän paljon, että siinähän, ja sitten tuli rahan nämä leikkaukset ja se radiossa maksettiin aina jotakin kuitenkin ja sitten jos oli jotakin tämmöisiä sovituksia piti tehdä, niin niistä sai sitten erikseen. Mm. Mutta mä en oikeastaan pitänyt radiota sillä tavalla, mä en ollut siitä niin kuin sillä tavalla riippuvainen, että mä olisin nyt sen rahan takia siinä aina ollut. Mutta mulla oli mielenkiintoista se, että mä sain niin kuin tehdä paljon siellä kuitenkin sen takia, että Gottschinskin kanssa, koska hän oli niin paljon työtä siellä, että hän mielellään antoi sitten esimerkiksi mullekin juuri semmoisia tehtäviä, joissa oli vähän pienempi yhtyä ja tämmöisiä, kun hän sovitti hirveän paljon, niin kuin kaiken mitä hän soitti ja soitatti itse, niin hän sovitti aina, se oli uskomatonta, se hänen tarmonsa ja työmääränsä. Ja sitten siltä ajalta tietysti oli muitakin kollegoita siellä, Mikko von Deringer ja Harry Bergström oli taas oikeastaan, hän hoiteli näitä tämmöisiä aamukahviohjelmia, mutta siellä oli sitten kuitenkin, ja sitten siellä oli ruotsinkielisellä puolella, mulla oli aika paljon. Mä olin luultavasti ainoa pianisti, joka osasi puhua ruotsia oikein hyvin. Että niissä videoissa, missä mulla oli aika paljon työtä. Mm. Ja näin. Ja sitten mulla oli paljon semmosia myöskin solisteja, joihin oli tullut tuttavaksi ja ystäväksi, niin he halusivat, että mä tulisin säästäjäksi. Ja mä en ollut konserttisäästäjä, enkä konserttisäästäjän tasolla tietysti myöskään, mutta semmoista keskivaikeata säästämistä mä kyllä pystyin aina tekemään. Ja pystyin myöskin, mikä oli mulle hyvä asia, mä pystyin transponoimaan myöskin suoraan nuoteista. Niin että jos joku laulaa tai sanoo, että nyt mä oon vähän käheä, että voitko ottaa yhden sävelaskeleen alempaa, niin se ei ollut mulle mikään vaikeus. Mm. Ja kaikesta yleensä, mitä mä oon oppinut ja osannut, niin mä saan kiittää kyllä sitä, että mulla on absoluuttinen sävelkorva. Mm.
Se on kyllä. Ja se on semmoinen, joka on siis, se tekee kaiken sen, mikä monelle muulle on ylivoimasta tai ainakin hyvin vaikeaa tai vaatii paljon harjoittelua, niin muuta se lähtee siitä ihan vaan ilman mitään keskustelua. Ja tässä suhteessa mä oon, kun mulla on ollut muutamia semmoisia laulajia ja laulajat, joita mä oon säästänyt, niin mä aina ennen kuin mennään esiintymään, niin mä kysyn sitten, että otetaanko me normaalista vai tarvitsetko se vähän alempaa ja jotain näin. Että se on semmoinen alue, joka on niin kuin helppo hallita silloin, kun tuo sävelkorva on tarpeeksi hyvä. Kyllä. Ilman sitä minusta ei olisi vissiin tullut alkuunsakaan mitään. Ja mitäs mä tässä vielä? No mites sitten, kun sä olit sitten siellä Fazerin musiikkikaupassa, niin vieläkö sä siihen aikaan sitten, vaikka olit konttoripäällikkönä, niin hoiditko musiikkihommia myös? Joo, siellä oikeastaan, se oli sellainen talo, että siellä joutui hoitamaan oikeastaan vähän kaikenlaista, niin että siinä oli konserttitoimisto, oli siis siinä samassa yhteydessä, ja, ja tämä neiti Salminen, joka oli legendaarinen tämän konserttitoimiston hoitaja, muistaakseni se oli Salminen, niin hän rupesi käyttämään mua sitten myöskin siihen, että kun mulla oli kuitenkin kielitaitoa nyt sitten ruotsi, saksa, englanti tämmöistä, niin kun tuli taiteilijoita Suomeen, silloin ne tulivat tänne konsertoimaan ja Fazerin konserttitoimisto hoiti niiden konsertit ja tällä tavalla. Ja mä hoidin niiden käytännölliset asiat ja se oli hirveän mukava. Siinä tuli monta hyvää ystävää kyllä. Huomattavia taiteilijoita kyllä, aivan siis maailmanluokan ihmisiä, ei tänne paljon muita oikeastaan ilman nuottaakaan. Ja sitten siinä oli semmoistakin, että kun oli joku pianosalissa, se pianosalihan oli siellä toiskerroksessa, niin jos sinne tuli sitten joku, joka halusi kuulla vähän, mitä joku piano tai flyygeli soi, varsinkin se oli flyygelistä kysymys, niin kauppaneuvos, hän sanoi, että soittakaa se valli tänne alas. Soittaa oikein nätisti. Mä soitin sitten jotakin semmoista, mikä soi oikein nätisti, ja niin se kauppa lyötiin lukkoon. Niin, ja näin, se oli tämmöistä kaikenlaista erilaista. Niin, esistämistäkin. Joo, kyllä. Ja mulla oli siellä monta erittäin hyvää ystävää siihen aikaan. Einari Marvia säveltäjä, hän oli siihen aikaan. Siellä hän hoiti nuottitoimintaa. Ja Jaakko Bori oli ja hänellä oli tehtävänä tietysti vähän tämä kevyempi musiikki siinä. Ja se oli valtavan laaja tämä talo, ja sillä oli valtavan paljon semmoista työtä, mitä jostain ei näkynyt, koska se hoiti jostain niin kuin koko Suomen alueen kaikki tuommoiset, siis niin kuin tukkumyyntiä niihin. Ja kaikenlaista kiinnostusta. Ota vaiheessa. Joo, tässä kysytään, tässä puhutaan pikkusen vähän tuosta jatsista ja rockista. Mun täytyy tehdä semmoinen tunnustus, että mä pidän siis jatsista ja kuuntelen hyvää jatsia, mutta ainoastaan sitä kaikkien parasta, myöskin kotimaista parasta. Kyllä. Kyllä, mutta mä en itse siihen innostu. Joo. Mä en niin kuin syty sitä soittamaan, koska se ei ole, niin kuin, se ei ole mun habitukseni. Mun habitukseni kulkee vähän niin kuin syrjässä, se on niin kuin siellä viihteessä. Painopiste ei ole missään tapauksessa konserttimusiikissa, mutta se on siinä viihteessä, viihteen laajassa alueessa. Joo. Ja sen vuoksi niin myöskin se musiikki, mitä sitä varten löytyy, niin se on mulle niin kuin mieluista. Ja sitten mä oon huomannut, että varsinkin kun mä haluan mielellään esittää sitä, mitä ihmiset haluaa kuulla,
niin mulla on suuri ilo, jos ihmiset toivovat jotakin. Vaikkapa pari kappaletta, kun mä tiedän, ahaa, ne on tällaisia. Ja silloin mä voin ruveta niin kuin suunnittelemaan sitä, mitä mä soitan sitten yhden illan aikana heidän juhlassaan ja tällä tavalla. Ja se on semmoista, että loppujen lopuksi niin muusikon tehtävä on palvelutehtävä. Kyllä, nimenomaan. Ja muusikko, joka yrittää tehdä muuta kuin palvelumielessä, niin hän haksahtaa. Ja se on hänen ainakin siinä paikassa tai niille asiakkaille viimeinen keikka mahdollisesti. Mutta jos haluaa pikkusen fundeerata ja näkee sen joukon, näkee, että jaha, tässä on tämmöistä keski-ikäistä joukkoa ja ehkä siellä saattaa olla joku nuori, joka tulee sitten kysymään jotakin, että voisitteko soittaa nyt vaikka semmoisen ja semmoisen kappaleen sitten tanssissa, niin kyllä mä sitäkin yritän tehdä, mutta kyllä mä mielellään soitan heille vähän vanhoja kivoja iskemässä vielä vanhoita englantilaista valssia, tangoa ja beginniä ja sen semmoista. Mm. Ja siitä johtuu, että se sitten ehkä pitävät siitä, mitä mä soitan ja mun yhtyön. Ja yleensä mulla on semmoinen yhtyö, jossa me emme käytä nuottia juuri, että me soitetaan niitä kappaleita, mitä meillä on yhtyö. Sitten jos jotakin semmoista viihdemusiikkia, johon mä otan sitten mukaan tämän viuluisella ja muuta, silloin tietysti täytyy olla vähän myöskin nuotistoa, mutta sehän on tietysti selvästi. Sitten mitä tulee jatsiin ja rockiin, niin siitä mulla on tietysti jonkun verran aika paljonkin tämmöistä niin kuin tuntumaa ollut nyt sitten myöhemmin, koska mun vanhin poikani on nimeltään Hasse Valli. Joo, tiedän. Ja sitten mulla oli nuori poika, joka kuoli, nimittäin Petri Valli, eli tämä on Kingston Wall. Mm. Ja se oli mulle äärettömän suuri suru. Ja he kumpikin, siis sanotaan nyt näin, että Hasse on mua 25 vuotta nuori. Mm. Ja sitten taas Petri Valli, niin hän oli 48 vuotta nuori. Me ollaan niin kuin tavallaan melkein kolmessa kerroksessa jollakin tavalla näin. Mutta meillä on joskus ollut kyllä hauskaa, kun me myöskin ollaan musiserrattu yhdessä. Mä oon käyttänyt kyllä sitten mun jossakin keikalla ollut Hasse Valli, mutta se on ollut sitten taas niin kuin rumpalina mukana. Olumillään kyllä sen takia, että hän tykkää kyllä rummuista myöskin. Ja sitten mulla oli aikoinaan serkku. Täällä oli Helsingissä yksi orkesteri ennen sotia, tämmöinen amatööri jatsoorkesteri, joka oli yli kaikkien muiden. Sen nimi oli Melody Makers. Mm. Ja sitä johti semmoinen kuin Valdemar Valli, eli mun serkku. Mä oon ihmetellyt aina, että kun jos on joku Valli nyt jossakin, niin minkä takia sen pitää aina olla sitten johtajat. Ehkä se on sukuominaisuus. Hassekin, se on Hasse, tahtoo olla sekaan. Ja Petri oli myöskin se, kun oli tänään, niin se oli hänen bändinsä. Ei hän soittanut muiden kanssa, mutta jokainen yrittää tietysti. Mutta se on kai semmoinen joku geenijuttu sekin. Kyllä, varmasti. Ylimitoitettua itsevarmuutta. No, mitenkä sen ottaa? Näitä johtajatyyppiäkin ollaan. Joo. Meillä on hirveän paljon ollut musiikkia suvussa, siis yli kaikkia. Siis mä meinaan yleensä meidän suvussa ollut valtavan paljon. Mulla oli noin serkku, joka oli mua noin parikymmentä vuotta vanhempi. Hän nimensä oli Eila Valli, hän oli pianisti ja pianosoiton opettaja. Ja sitten sitä on sitä pientä laulamista ja kitaran kanssa jotain tämmöistä esiintynyt suvussa kyllä, niin että se on aika monipuolisesti. Sekä isän että äidin puolelta, se on mukava se asia juuri. Todella on geenissä se musiikallisuus. Joo, se on tullut sitten kyllä. Niin kuin. Joo. Ja Mites muuten sitten, kun sä oot soittanut ja sitten johtanut orkesteriin, niin sä oot sovittanut tietysti paljon, mutta oot sä säveltänyt mitään itse?
mä oon ollut hirveän kriittinen löytämisessä. Mm. Ja mä oon heittänyt siis tuota noin, siinä ei taho tuota noin, paperikori riittää, kun mä jotain koitan kirjoittaa. Kyllä mä oon tehnyt muutamia pikku levytyksiäkin joskus aikoinaan tuolla, silloin kun mä olin patsella, niin just tuli tässä yhtenä päin. Mä en tuntenut koko kappaletta enää ollenkaan tietenkään siitä. Tuli radiosta. Joo, se tuli. Ja tuota, mutta mä oon ollut niin kriittinen, että mä en oo siis niin kuin löytänyt oikein sitä uraa. Mulla on kyllä muutamia semmoisia kontakteja ulkomaille, jonka mä oon myynyt sitten ihan omia juttujani. Mm. Ja tiennyt, että ne nyt eivät täällä Suomessa olisi missään tapauksessa ottaneet tulta. Ja sitä kautta niin mulla on ollut siitä kyllä, että, ja niitä on levytetty mua toisella nimellä tietysti myöskin siellä. Ja tuota näin mulla on kyllä jotakin semmoistakin aina ollut tekeillä, mutta se on nyt viime aikoina mä oon vähän hellittänyt, että mä en ole ollut niin kunnianhimoinen siinäkään asiassa. Niin, no sitten tästä vielä niin, että mikä se on nyt sitten nykytilanne, vieläkö sä soitat, esiinnytkö? 6 päivää viikossa. 6 päivää viikossa? Joo. Onko sulla sitten jonkinlainen kokoonpano? Ei, no se on mun enimmäkseen kyllä. Täytyy sanoa, että se on nyt sitten niin kuin vähän toisella pohjalla. Ja jos mä katson, panepas siihen. Tämmösiä viikkoja. Niin on vaikka mitä. No on, kovin. Kalenteri näyttää siinä olevan. Saattaa olla joskus 3 keikkaa, mutta nyt jos me puhutaan keikoista, niin se ei merkitse sitä, että ne olisivat semmoisia, joista jokaisesta nyt sitten olisi tuloja. Päinvastoin saattaa olla, että mä menen säästämään yhden laulun jonnekin taikka pari laulua ja on olemassa muutamia semmoisia laulajia, joiden kanssa mä teen yhteistyötä, niin kuin Eero Sinikanneli ja sitten mä oon esimerkiksi semmoinen entisajan herttainen tähti kuin Tuire Orri. Mä hänen kanssaan myöskin käyn säästämässä, kun hän laulaa jossakin. Ja se on enimmäksi näitä tämmöisiä varttuneiden ja eläkeläisten tilaisuuksia. Ja sairaaloissa ja invalidikodeissa ja sen semmoista. Joo, että enemmän tämmöistä niin kuin hyvän tekeväisyys. Joo, ja sotasokeat ja jotain tämmöiset. Mä oon tota noin, ottanut semmoisen moraalin itselleni, että kun Luoja on antanut tuota lahjaa sen verran, niin silloin sitä täytyy myöskin antaa itsestään vähän niille, jotka sitä mielellään ehkä kuuntelevat. Mm. Se on ollut ihan mukavaa kyllä. Ja eläkepäivät menee sitten nopeasti ja mukavasti. Joo, ei ole vapaa vaikeuksia ollenkaan. Joo, tuohan on ihan ja tuota, hyvä ja mielenkiintoinen juttu. Ja tuota, eilenkin mä olin, sanotaan niin vaikkapa tuota noin, tämä viikko on ollut semmoinen oikein hiljainen viikko kyllä sen vuoksi, että tuossa oli kyllä meidän kirkossa. Mä oon tietysti seurakunnassa myöskin mukana sitten ja siellä vähän näistä musiikkiasioista aina keskustelemassa. Ja tuota, sitä oli tiistaina, sitten oli eilen, ei kun toissapäivänä keskiviikko, niin oli Luoteis-Helsingin musiikkiopiston hallituksen kokous. Mä istun semmoisessa. Ja sitten eilen mä olin semmoisessa, kun oli tänään minun rakas kälyyni Kristiina Valli. Hänellä on semmoinen jännä piiri, jossa ihmiset vähän tota noin mietiskelevät ja muuta tämmöistä. Mä olin siellä säästämässä Tuire Orria. Ja kerroin vähän rintamaviihteestä ja tuota, tänään ei olekaan, nyt on päivällä mulla, mä tapaan Hassen ja Akin ja me menemme syömään yhteisen lounaan, koska me ollaan kaikki Valdemareja. Ai jaha. Se on tänään on nimipäivä. Toinen nimi on kaikilla Valdemareja. Joo, kyllä. Joo. Se on jotenkin semmoinen suvussa kulkenut hyvä. Niin. Mm. Huomenna on Helsingin raumalaisten seuran, onko se nyt 100 vai onko se 80-vuotisjuhla ja tämän tämmöistä. Ja sitten on maanantaina on yksi
Vesoissa yksi kirjan julkaisutilaisuus, siellä pitää vähän jotakin vähän pimputtaa. Ja sitten suomalaisessa klubissa mä oon istunut siellä sekä ohjelmatoimikunnassa että sitten musiikkitoimikunnan puheenjohtajana. Ja tällä tavalla tämä jatkuu. Että joka viikolla jotakin. Keskiviikkona on yksi keikka Intercontinentalissa ja siellä mulla on 5 miehen bändi. Mm-hmm. Ja sitten on 24. päivä mä oon Tarvan kanssa Kampissa. Sitten on vielä sitten yksi veteraani-ilta. Että tässä tämä nuoruus kuluu. No näin. Se on hyvä, että on tekemistä. Joo. Riittää. Joo, ja se on, mä oon sen säännöstellyt sillä tavalla. Mä oon huomannut, kuinka enemmän mulla on työtä, niin sitä paremmin mä oon vaan voinut. Joo, että pysyy vireessä. Ja... Joo. No niin, tässä on ollut ihan mukava kuunnella ja saada tänne arkiston tietoihin näitä sun kokemuksia. Joo, sitten, mitä tulee nyt sitten niin kuin jatsiin ja rockiin, niin. Niin mä annan siis erittäin suuren arvon hyvälle jatsille. Mm. Mä kuuntelen sitä mielellään. Ja mulla on ollut myöskin levyjä, joita mä oon ehkä joskus sitten antanut vähän muillekin. En itse ole soittanut levylle jatsia, mutta enkä vielä vähemmin rockia. Mä tykkään, että Hasse ja Petri sai hoitaa sitä asiaa. Ja ja mä oon oikeastaan niin kuin sillä tavalla rajannut sitä omaa aluettani, että se on paljon parempi, että soittaa niin kuin hyvää viidettä kuin että soittaa huonosti jatsia. Mm, näinhän se on. Ja koska mulla kuitenkin on minut tunnetaan niin kuin juuri sillä alueella, niin mä haluaisin hirveän mielellään olla erittäin hyvä jatsmuusikko. Mutta mun makuuni on jollakin tavalla alusta alkaen ollut semmoinen. Ja tämä hirveä musiikkiperintö itse tässä suvussa. Mm. Mä en ole niin kuin päässyt irti siitä siis tuohon jatsiin tarpeeksi. Eikä se mua siis niin kuin sinänsä, mä oon mielellään soittanut jossakin, kun on ollut jotkut jamit. Mm. Mä oon voinut soittaa tunti pari vaikka ihan. Ja se on niin kuin yhtä riemua. Mut sit mä ajattelin, että no hyvä, että nyt tuli. Tässä annos vähäksi aikaa tehty. Tyydytys. Mm. Ja tuossa me puhuttiinkin jo nämä siis sävittämisestä ja sovittamisesta ja opettamisessa. Mä oon ollut yleensä muutamissa tämmöisissä musiikkipäiviä, kun on ollut eri paikoissa. Mm. Niin mä oon ollut, ja se on koskenut laulajia, se on koskenut hanuristeja, Hanuriliitto, siihen mä kuulun myöskin. Ja mulla on tämä... Ollut. Mä oon huomannut, kuinka avuttomasti suomalaiset muusikot yleensä esiintyy. Kuinka he eivät tajua, että kun ollaan esiintymässä konserttilavalla, niin se vaatisi hiukan niin kuin jonkunlaista käytöstä. Mm. Ne tulee sinne selkä edellä ja jollakin tavalla antavat niin kuin piupaut yleisölle. Mm. Taikka he eivät ymmärrä, että se mitä yksi konsertti tai yksi esiintyminen, se alkaa silloin, kun ilmestyy lavalle. Kyllä. Ja rupeaa siellä laittamaan kuntoon. Taikka miettää, jos katsoo niitä esiintyjiä, joita meilläkin on ollut erinomaisia tämmöisiä jatspitoisia yhtyeitä, sanotaan niin kuin Sven Dasmussen, niin se on niin hiottua. Se on siis valkoista paitaa ja kivoja vaatteita myöten. Se on hiottua seidän esiintymisensä. Jokainen tietää tarkalleen, miten olla. Ja kun mä oon hoitanut kerran heidän semmoisen parin viikon turneen täällä Suomessa, niin mä muistan, että joka ikinen, oltimme missä vaan, niin joka ikinen esitys, se oli niin kuin prikulleen samanlainen. Se oli niin prikulleen. Mm. Ja se heidän vitsinsä, heidän kaikki gagit ja muut tämmöiset. Niin, ja sehän tietysti vaikuttaa, koska se on loppuun asti hiottua ja ne ovat ammattilaisia. Ja puhumattakaan tietysti soitosta, joka on parhainta jatsia, mitä voi tämmöinen kamarijatso olla. Mm. Eli sä oot niin kuin opettanut tämmöistä asennekasta. Joo, ja mä oon siis sanonut hanurista, että älkää menkö missään farkuissa ja jotain noin huonossa villapaidassa soittamaan. Ja älkääkä menkö sinne.
vaan teidän täytyy tietää, mitä te teette. Mm. Ja mä oon käynyt muutamissa paikoissa, mutta siitä nyt on jo kyllä aikaa, mutta mä kävin pitämässä semmoisen seminaarin sitten, semmoisen kahden päivän seminaarin, jossa ensimmäisenä päivänä mä annoin heille pienen luennon muodossa näitä tärkeitä, ne kirjoittaisi paperille. Ja sitten ja iltapäivällä me tehtiin muutamia harjoituksia, joissa oli sitten tämä, ja muut olivat istumassa siellä, kaverit katsomassa. Että tulepas nyt sieltä esiin, ja nyt sun pitäisi soittaa vanhat toverit, millä tavalla sä teet sen. Että nyt mä oon opettanut, mitä sun pitäisi muistaa, mitkä kautta onnistuu se. Ja sitten seuraavana päivänä nämä kaikki sitten, niin pidetään semmoinen harjoitus, jossa jokainen arvostelee jokaista sitten. Se on hirveän tärkeää, ja siitä onkin kyllä ollut aika paljon hyvää sen takia, että hanuri sitten rupesi vähitellen itsekin kehittämään näitä ulkoisia asuja. Sitten ne kysyivät, että minkä takia sitä nyt pitää olla niin hieno. Mä sanon, että silloin menestyy. Et muistakaapas pikkusen, ootte sitten nähnyt mitään valokuvia semmoisista herroista kuin Viljo Vesterinen. Ja niin esimerkiksi juuri harmonikan kohdalla, niin mä oon opettanut niitä, jotka ovat niitä vanhempia ja fiksumpia heistä, että he niin kuin kouluttaisivat eteenpäin, ja mä oon antanut heille niin kuin tämmöistä hiukan niin kuin seminaariopetusta, että mitkä kaikki asiat on tärkeät. Ja sitten kun tässä on saavutettu tuloksia, niin mä oon saanut siitä aika mukavia tietoja kyllä. Ja tänä päivänä, kun on joku semmoinen tilaisuus, missä joku hanuristi soittaa, niin kyllä se on siistin näköinen. Mm. Kyllä se on kammannut tukkansa kyllä. Ja hällä on siisti puku, vaikkei se hanuri auta niin paljon näykään, mutta on prässätyt housut ja on kaikki niin kunnossa. Ja se merkitsee, näin pitää olla jokaisella, joka soittaa. Mm. En mäkään lähde minnekään keikalle missään arkivaatteissa. Ja oikeastaan melkein 9 keikkaa 10, niin mä haluan, että me ollaan kaikki smokissa kyllä, kun me ollaan estradilla. Mm. Se on varmempaa. Me saadaan olla mieluummin hitusen paremmin puhettu kuin tämä yleisö, jotka istuvat ja syövät siellä pöydissä. Niin, ja sehän on yleisön kunnioittamista. Kyllä, että, joo. Että pukeutuu sitten kanssa. Sitten. Mites tommosesta kun? No niin, joo. Niinkäs me jäätiinkään tässä, kun ennen kuin puhelu on juuri tähän pukeutumiseen ja muun tämmöiseen. Joo. Se on tietysti vähän nyt sivussa tästä kaikesta, mitä... No ei, kyllähän. Nämä on kyllä semmoisia viestejä, joista ei koskaan puhuta tarpeeksi kuitenkaan. Joo. No mites nyt vielä ihan semmoista, mä kysäisin, niin kuin kun sä oot ollut paljon tuolla tosiaan noiden euroviisujen puitteissa ollut ulkomailla kiertänyt, niin oot sä sitten esiintynyt itse ulkomailla tai Suomen ulkopuolella yleensä? En ole. Ei, mä oon kyllä hyvin vähän. Mä oon ollut silloin, kun mä olin Ruotsissa yhden kesän praktiseeraamassa opiskeluaikana, niin silloin mä löysin sieltä semmoiset pari kaveria, joiden kanssa me pantiin niin kuin trio pyörimään heti kyllä, niin että me saatiin muutamia keikkojakin, mutta se oli enimmäkseen tuommoissa opiskelijaoloissa ja semmoisissa yhteyksissä, mutta mä oon kyllä pysytellyt täällä omalla kameralla kyllä siinä suhteessa aika paljon. Ja siinäkin on riittänyt työtä ihan. On, joo, sitä on. Mä oon tietysti hajottanut itseni vähän monenkin asiaan, mutta mä oon juuri nimenomaan tässä tämmöisessä, mä oon ollut aika kriittinen itselleni ja muusikkoihin nähden siinä just, että minkälainen se heidän tämä esiintymishavituksensa, mikä se kemia on, mikä siinä on. Mm. Nykyään sille ei näytä oikeastaan mitään rajoja enää. Sitä tullaan sinne lavalle ja
tehdään mitä tahansa ja ollaan tota yleisön nähden selin taikka miten sattuu. Se on niin kuin muusikot ottavat kaikki ne vapaudet, mitä oikeastaan ikinä voi ottaa. Enkä mä halua sitä tuomita. Se on vaan se, että musiikki on muuttunut semmoiseksi. Se on jatsin ja rockin kanssa se on muuttunut jotenkin semmoiseksi, että se subjekti on heissä. Ja he ovat vähän niin kuin sitä omaa objektiansa, mutta yleisön nähden, niin he voi sanoa, että se, jos he eivät ole sitten niin suosittuja, joku tämmöinen bändi, niin saavat kyllä aika paljon syyttää itseensä. Musiikissa ei ole vika, mutta siinä lavakäytöksessä on hyvin paljon semmoista, joka olisi kyllä tarkistamisen arvoista. Mä en tarkoita sitä, että heidän pitäisi olla äärettömän siivosti, mutta kun katsoo niitä kaikkein parhaimpia yhtyeitä ja maailmassa paraten menestyneitä ja rikkaimpia ja rakastetuimpia, niin jokainen ne osaa esiintyä. Ja heillä on kaikilla hallittua se, millä tavalla he tulevat lavalle ja mitä tapahtuu sen jälkeen. Heidän täytyy sen takia, että orkesterin täytyy aina hurmata ja jazz-orkesterinkin täytyisi aina hurmata siis yleisönsä. Kyllä. Ihan vaan omalla olemuksellaan, habituksellaan iloisella mielellään. No, nämä on tämmöistä vähän omakohtaista ajattelua, mutta mä oon näistä tietysti monen kanssa kyllä puhunut myöskin. Kyllä. Monien tällaisten iskemelaulajien kanssa mä oon myöskin heidän kanssaan pitänyt pientä seminaaria kyllä ja koittanut valistaa sitä, että älkää pitäkö sitä tangosta kiinni ja näin. Ja millä tavalla, siis semmoinen harjoitus, niin sitten kun me ollaan niitä treenattu näitä asioita, ensin ne tykkää tehdä herra Jumala, että ei sitä nyt pidä takaa. Että sehän ei ole luonnollista. Mä sanon, että se on luonnotonta silloin, kun sen tekee osaamatta. Mutta sitten kun sen tietää, miten pitää tehdä, niin silloin se on luonnollista. Ja, se menee luontevasti. Joo, niin, joo. Et silloin ja sitten kun joku konsertissa kuulutetaan sisään tulevaksi laulusolisti nyt sitten, hänet on kuulutettu sisään, niin mä oon sanonut, että älä lähde heti, laske viiteen, anna niiden yleisön taputtaa ja odottaa. Kyllä ne jaksaa taputtaa sittenkin, kun sä tuut. Näin on. Niin, että sinne täytyy niin kuin, sitten vasta tuut, kun sä huomaat, että aha, nyt et voi olla enää pois. Joo. No vielä ihan tässä tämmönen juttu mulle tuli mieleen, että mikä sun mielestä niin kun on yleensä tämmöisen musiikki-ihmisen yhteiskunnallinen asema ollut? Kun säkin oot kuitenkin tämmöistä enemmän viihdemusiikkia soittanut, mutta tietysti Fatserillakin olit niin sanotussa kunnan töissä, mutta että mitä esimerkiksi ympäristö ja muut ovat pitäneet, että onks vähän niin sanottu huithapelit, kun soittaa tämmöistä viihdettä vai onko arvostettu ihan? No, tässä on oikeastaan, siihen vaikuttaa vähän niin kuin erilaiset asiat. Ensinnäkin mulla on opiskeluajot, kun mä kävin siis nyt kauppakorkeakoulun, niin sieltä nehän on kaikki vuorineuvoksia ja kauppaneuvoksia nykyään. Niin että mulla on niin kuin tämmöinen sosiaalinen kenttä, mulla on niin kuin mukava sen takia, että mä en ole alistetussa asemassa missään, minnekä mä tuun. Ja mulla ei ole paljon nimeä, mutta niissä paikoissa, missä mä nyt sitten joskus esimerkiksi, niin kyllä sitten tietää. Mä koitan esiintyä semmoisena vähän parempana kuin mitä mä oon. Että ei siis niin kuin tämän suhteen ollut mitään. Joo, niin. Ei, sitä ei saa siis, se täytyy hoitaa se oma esiintymisensä. Ja esiintyminen alkaa
kun tulee johonkin juhlaan, oli ne syntymäpäivät tai ravintolassa tai jos ne on estoja tai mitenkä tahansa, niin se alkaa siitä, kun tulee. Mä oon sanonut jokaiselle artistille myöskin, muistakaa, että teidän esiintyminen alkaa silloin, kun sun vasen jalka tulee sisään tai oikea. Siitä lähtien sun täytyy, silloin kaikki se on esiintymistä. Mm. Kiittäminen ja se. Ja tällä tavalla, niin mulla on oikeastaan niin kuin tähän mun ympäröivään yhteiskuntaan aika hyvät suhteet ollut, koska mulla on tuttavia ne vähän joka piireissä ollut. Nyt ne rupeaa olemaan poissa, koska puolet on jo ruvennut kuolemaan pois. Ja hyvänen aika mun koulutoveristakin on. Mä oon vissiin viimeisiä ja vielä ne luokatoverista. Ja sitten me ollaan siirrytty kuitenkin, tässä on tapahtunut semmoinen aikamoinen sukupolven vaihto ja veren vaihto myöskin ja tyylin vaihde. Niin että oikeastaan mä en niin paljon kuulu enää nyt siis semmoiseen viihteeseen, mutta kuitenkin silloin kun on jos on jotkut häät tai jotkut syntymäpäivät tai joku merkkipäivä, tai sitten jos on joku yhteisö, joku liitto tai yhdistys pitää jotakin, niin silloin mulla riittää aina töitä sillä tavalla, että mun luotetaan mun makuun ja mä voin ehdottaa heille, että se ja se solisti, viulisti, laulaja tai jotain muuta tämmöistä olisi sopiva tämmöiseen juhlaan ja hän voisi laulaa tai käsittää sitä ja mä voin säästää. Niin kuin tavallaan tämmöinen neuvotteleminen asioista, niin siinä mulla vielä varmasti sitä luottamusta on olemassa jossain määrin. Mm. Muusikoiden kanssa mulla on aina ollut erittäin hyvät välit. Mm. Sillä tavalla, että mä en ole joutunut sanomaan jollekin, että nyt se on viimeinen kerta, kun sä oot mun kanssa, vaan mä oon aina onnistunut tanoa heidän kanssaan tulemaan hyvin toimeen. Ja mulla on nytkin tässä semmoisia keikkoja, joissa meitä on tämmöisiä vanhoja partoja mukana, semmoisia kuin Ossi Runne ja Pentti Lasanen ja Jussi Valsta on bassossa ja Matti Koskiala rummoissa, niin sekin on yksi semmoinen kokoonpano, jolla me esiinnytään aina silloin tällöin. Mm. Ja sitten on näitä säästyksiä, niitä on sitten aika paljon vähän. Mä en ole konserttisäästöjä, siis huomaa, en ole mikään semmoinen konserttipianistin tasoinen. Mm. Niin, mun täytyy kyllä saada nuotit ja jos siellä on esimerkiksi sanotaan vaikkapa 8 laulu, mitkä mun pitää säästää, niin yksi niistä saattaa olla niin vaikea, että mä sanon tälle laulajalle, että kuule, voisit sä vaihtaa tämän joksikun toiseksi ilman, että sun ohjelmistos kärsi siitä. Sen takia, että mä pelkään, että mulla nimittäin ei oikein riitä. Mulla on tapa, että yksi tommonen vamma, josta mä nyt en halua puhua enempää. Se on vaan vasen käsi. Mutta tässä iässä alkaa olla niin kuin tämä säästäminen semmoinen, että sitä ei pidä ottaa liian suuria tehtäviä myöskään vastaan. Mm. Liian vaikeita kappaleita säästettäväksi tai sovittavaksi. Se on vähän niin kuin semmoista täytyy arvioida oma asemansa aina oikein. Ja mä oon jo ollut siis kauan aikaa valmis vetäytymään tästä musiikista pois, mutta mä en ole niin kuin jotenkin päässyt, onneksi en ole päässyt pois siitä. Niin, että se on kuitenkin varmaan sitten, se on mielen vireyden hoitamista. Ja... Joo, jazz-musiikissa mä en ole itse ollut mukana, niin kuin tässä on käynyt selville, oikeastaan paljonkaan, mutta mulla on kyllä ollut silloin varsinkin sodan jälkeen, kun alkoi nämä tämmöiset kaikenlaiset tanssikeikat ja tommoset pienet. Mä en ole siis niin kuin tommosissa suurissa, mä en ollut missään niin, että mä soitan jossakin suuressa tanssipaikassa tai työväentalolla tai sillä tavalla mitään. Mm. Vaan se on ollut aina siis tämmöisiä keikkoja. Niin mulla on niissä mitähän mun nyt piti sanoa oikeastaan? Ehkä ei paljon mitään, mutta
Niin, se oli se, että mä oon jollakin tavalla halunnut rajata myöskin sen, mihinkä mä sitten menen esiintymään. Ja mä en ole halunnut mennä semmoiseen juttuun esiintymään, jossa esimerkiksi jatsista ei ollenkaan pidetä. Mm. Jos ne haluavat kuitenkin kuulla, ja jos siellä on nuorisoa ja sitten on vanhempaa väkeä. Siinä on usein joku juhlakin voidaan suunnitella väärin, niin että siellä on semmoista, että esimerkiksi siellä soitetaan jotakin Beethovenia ja Schubertia alussa, josta taas tämä nuoriso niin kun ei välitä ollenkaan. Ja sitten taas kun tulisi tämä jatsin aika, mitä ne haluavat, niin silloin nämä vanhemmat tykkäävät, että hyvin voi kauheita nuorisoa ja sillä tavalla. Niin. Se on taas semmoinen vähän niin kuin juhlan kemian ongelma joskus. Sitä sattuu silloin tällöin. Joo, mutta se nyt ei välttämättä ole soittajien vika, vaan se on järjestäjien vika. Joo. Sitten aikoinaan mä tein enemmänkin silloin, kun meillä elokuvateollisuus oli paremmassa vauhdissa, niin silloin mä tein siellä, mä olin kyllä aika paljon, siis sekä vähän sovitin ja sitten olin myöskin siellä äänittämässä, soittamassa tämmöisessä filmimusiikkijutuissa ja radiossa ja radiossa mä olin aika paljon sitten, niin kuin mä jo mainitsin, että siellä mä oon ollut melkein aina. Mitä TV-työ, tuossa tulikin nyt esille sitten aika kattavasti. No jaa, tässä on, sit mä voisin lopulta kertoa yhden pienen kaskun. Sehän on. Se on ihan omakohtainen juttu. Ja se oli semmoinen, että niin kuin mä mainitsin jo, niin mun isäni oli kuorolauleja. Kyllä. Ja sieltä tietysti mä kuuntelin, kun siellä meillä kotona, ennen konserttia aina tämmöinen, esimerkiksi tenorit, ne menevät tenorin jonkun luokse, sinne äänenjohtajan luokse. Siellä treenaavat lävitse kaikki niin kuin itse. Ohjelmistoni on. Näin. No, meillä oli myöskin sama tavalla ja mä en tietysti saanut oikein unta. Se oli minusta niin jännä kuulla, kun ne siellä hoilasi nämä äijät. Nyt sitten sattui kerran sillä tavalla, että mä olin ihan ensimmäisenä luokalla koulussa ja sitten niin laulun opettaja sanoi sitten, että kun on näin kaunis talvipäivä nyt tässä, niin nytpäs me opitaan yksi semmoinen laulu, joka sopii tähän ja teidän täytyy se oppia. Että se on semmoinen, jonka te voitte laulaa sitten koska tahansa, kun te olette sen oppinut. Ja voidaan se laulaa jopa koulun joulujuhlassakin. Ja hän sanoi, että se on semmoinen laulu, jossa teksti alkaa näin, että ylös Suomen pojat nuoret, ulos sukset survaiskaan. Mm. Lumi peittää laaksot vuoret ja niin poispäin. Että tunteeksi kukaan kuullut tätä kappaletta? Aina joka viittasi, niin se oli Valvik. Se oli muuten Alfred Hihlman, hiilimies sitten, joka oli Johanneksen kirkon kanttori, niin hän oli meillä Kallion yhteiskoulussa tämmöisenä laulunopettaja, musiikkiopettaja. Sitten sanoin, että no Aarno, laulapas nyt sitten se, miten se menee. Mä rupesin laulamaan sitä ja lauloin ihan puhtaasti. Mutta hän rupesi funderemaan, että mikä sävel toi on, että en mä ollenkaan kuullutkaan. Mistä sä oot sen oppinut? Mä sanoin, että mä oon oppinut sen kotona. Kuka siellä on laulanut? No siellä on mun isäni ja hänen kaverit, ne laulaa sitä. Hän sanoi, että ai jaa, joo, että sun isäshän on toisen basson miehiä. Sä laulet sen varmaan ihan oikein, mutta se sävel on ihan muuten. Mä häpesin niin, että mä en varmasti kehdannut enää laulaa. En enää koskaan kehdannut ilmoittaa osaavani mitään. No, mutta kaikki meni ihan oikein ja hyvin. Joo. Mä laulan sen oikein kyllä. No niin, hyvä. Tähän onkin hyvä lopettaa. Kiitoksia oikein paljon.